Parikosket kiertävät kilpailua ja tämän kesän kapeista on tullut myöskin mitallisijoja. Eli F3 eli standardin kolmosella Parikosket, Marko ja Petri. Ovat Terva ja Nuhelu autoilijoita Janakkalasta päin. Ranke roveri näyttää hyvältä ja keltainen väri takaa, että myöskin yhteistyökumppanit näkyvät, joita on Tervakosken konekeskus sekä kuljetusliike. Jukka Lahdesmaa, Aatsi Salonen, standardin luokan autolla numero 6. Mistä tuo yksi Tämä Jari Montonen, Marko Vedman. Ensimmäinen kallio ylitys.
onnettomasti siinä rengas taitaa irrota jussilaisten autosta. Timo Eklund, Timo Solla, eli meillä on Modifieden luokassa vielä kaksi autoa starttaamassa. Ja näin valitettavasti numero 9, eli jussilaisten Timo ja Mikan loppuotiimi tuo mielenkiintoinen G6-auto joutuu keskeyttämään kilpailuun. Ja myöskin numero 7, eli Petri Rantanen ja Markku Rantanen ovat joutuneet jättämään leikin kesken. Ja reitille ensimmäiselle kaudelle lähdessä Kari Orpalainen, Mika Juho, Tervakoskeinen urheiluautoille, eli miehet Janakkalasta ensimmäisessä kauden hallituksessa tänään. Ja seuraavana tuossa starttiviivalle numero 11 Tuomo Lahdenperä sekä Jyrä Kallio. Numero 1, Jari Salonen ja Kari Salonen.
Mukana matkassa Dinitrol, Castrol ja Kosaalaisen autokorjaus.
Räyhä murite. Karin mökille, en minä aina. Meillähän on auto tossa, mikä sitten pitää ajaa. Reisulla vaan. Onkaan tupakat ja mitähän kaikkea sillä oli taskussa. Onko siinä kännykkä siellä kanssa? Ei kai. Ei kai. Röökit voi olla aika märkiä. Mika on tommonen puoliksi väritetty. Voi mennä heittelemään vielä tuolla. Missä noit on? Mika silmälasit. Ja tuolta. Ja mutta On nättiä miehiä.
Onko me etu? Olisiko illalla vientiä tuolla, jos lähtis kato näin? Sikä ruskatus teillä on. Kyllä. Varokaa vaan, eikö sä ole Joensuun lähellä, kun täällä on vähän ennenkin ollut noille neekereihin tuolle huonoa. Niin, että mikä on, mikä on, mikä on. Pisteellä 13. Röyhä rankimiehet, Mika Jyöhä, Kari Arvalainen. Hyvä Kari ja Mika. Väsyneet offroaderit,